Jeesuksen ympärille oli kokoontunut suuri joukko ihmisiä. Ihmiset olivat kiinnostuneita Jeesuksen kertomuksista ja opetuksista. Tällä kertaa Jeesus kertoi eräästä naisesta, jolla oli 10 kolikkoa. Olipa kerran nainen. Nainen, joka teki työtä hyvin ahkerasti. Hän teki työtä niin ahkerasti, että saattoi säästää jopa 10 päivän palkan. Pussissaan hänellä olikin 10 kolikkoa, ja hän kätki sen talon turvallisimpaan paikkaan. Eräänä päivänä hän otti taas pussin esiin laskeakseen rahat. Hän tunsi jokaisen kolikon näöltä, hohtavat ja himmeät, paksut ja litteät, sileät ja lommoiset. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Mutta hän ei koskaan päässyt 10, koska viimeinen kolikko puuttui. Nainen tutki uudestaan säkkiänsä. 1 raha on poissa. Mitä luulet hänen tehneen? Sanoiko nainen itsekseen, minulla on 9 kolikkoa jäljellä, mitä siitä, jos 1 on hukassa? Ei tietenkään, ei hän niin sanonut. Hän halusi pitää tuon viimeisen kolikon yhtä kiihkeästi kuin kaikki muutkin. Niinpä hän alkoi etsiä. Hän katsoi pöydän ja vuoteen ja tuolien alta. Hän katsoi ruukkujen ja vatien alta. Hän kurotti rakoihin, halkeamiin ja koloihin. Ja viimein hän löysi sen kaikkein pimeimmästä nurkasta. Hurraa! Hurraa! Sitten hän poimi kolikon ja tanssi ympäri huonetta. Tulkaa talooni, hän kutsui naapureitaan. Tulkaa talooni, hän kutsui ystäviään. Kolikko oli hukassa ja nyt se on löytynyt. Nyt juhlitaan. Nainen oli onnessaan kolikon löytymisestä ja yhtä iloinen on taivaan isä, kun joku kauan kadoksissa ollut löytää hänen luokseen.